Otsa SPV, lopputulos 2-7, pelaajahaastattelussa ensimmäisenä Oulussin päivän sankari Niko Holappa. Niko, paketoipa lyhyesti peli omasta vinkkelistä. No, omasta vinkkelistä meni omasta mielestä ihan hyvin, että sai sen maali siihen alkuun ja ainakin töitä tuli tehtyä paljon, mutta muutama meni meidänkin kentällä, mutta ihan jonkinnäköinen suoriutuminen. No, miten arvioit joukkueen suoritusta tänään? Kaksi erää aika tasavahvaa, mutta sitten viimeisessä erässä SPV karkas viidellä tehdyllä maalla reiluun voittoon. Mistä se tänään kiikasti? No, ihan paljon, kaveri antoi paljon pallohallintaa ja pelasi karvas matalalle, että hyvin pyöritettiin, mutta ehkä semmoinen lopullinen vaarallisuus sitten paikoissa jäi. Ja myös kaveri sitten kyykki niitä paikkoja ihan hyvin, mitä meillä oli tiivinä puolusti. Ankarasti sitten rokotti virheistä ja vastareista, että sitä pitää vielä miettiä lisää, miten sitten noihin reagoidaan pelissä. Nyt pieni huili peleistä, 5 ottelua takana uuden valmennuksen kanssa, niin arvioipa joukkueen suoriutumista tähän asti. No, pisteitä pitää saada enemmän, mutta kohtalaisen raikasta omasta mielestä ainakin ja mukavia taktisia uudistuksia. Kuitenkin pyritään enemmän ottamaan pallokontrollia ja pelaamaan eikä vaan kyykitä, niin te ainakin tykkää. Hyvää suuntaa ollaan menossa. Kiitos Niko ja onnea Rajapyykin saavuttamista. Kiitos. Paikalla seuraavana SPV numero 14 Juuso Keskinen. Teille makea voitto viimeisen erän rynnistyksen ansiosta. Miltä se peli tuonne Seinäjoen suuntaan näytti? Tosi vähän oltiin tänään pallossa, varsinkin toisessa erässä. Eka erä oli aika tahasta vääntöä, mutta toisessa erässä ei olla varmaan ikinä oltu niin vähän pallossa, mutta siitä pitää olla tyytyväinen, että hyvin jaksettiin ryynätä ilman palloa ja puolustettiin ja käännettiin tarpeellisen hyvin. Vähän vielä oli käännöissäkin paikkoja, missä olisi pitänyt olla paremmin, mutta kokonaisuudessaan niin ihan tyytyväinen pitää olla, hyvin puolustettiin. Teidänkin alkukausi ei tuloksellisesti välttämättä aivan nappiin on mennyt, kuinka paljon tälle pelille lyötiin paukkuja, että nyt pitää voitto väkisin vaikka kyykkimällä ottaa. Totta kai tässä otettiin kiukkua varsinkin Indians-pelistä, että ei liikaa laukaudella voitettu ja peli ei ole ollut ihan välttämättä sellaista kuin ollaan haluttu. Että kyllä tähän kova lataus oli ja pisteet haluttiin hakea. Arvioi vielä, mikä tänään oli teidän voiton salaisuus? Ehdottomasti toi tiivis puolustuspelaaminen. Olisi oli tänään paljon enemmän pallossa kuin me, mutta ei turhauduttu siinä ja käännettiin tarpeeksi hyvin ja tehtiin niistä kassit. Hyvä, kiitoksia. Kiitos. Paikalla SPV:n päävalmentaja Tommi Koponen. Tuossa Juuso sanoi, että ette ole ikinä varmaan ollut noin vähän pallossa. Oliko se tänään myös pelisuunnitelman mukaista, että kärsivällisiä myös ilman palloa? No joo, ei me osalla todellakaan niin vähän pallossa. Ehkä nyt kuitenkin pitää tarkentaa toisessa erässä. Että näkisin, että ensimmäinen erä, niin vaikka siinäkin oltiin vähän liian vähän pallossa, niin se nyt kuitenkin oli lähempänä sitä, mitä ajateltiin, että peli voisi olla. Mutta sitten ne muutokset, mitä tehtiin kolmanteen, niin sitten lähti puremaan ja tuon kysymykseen, että onko ikinä oltu niin. Ollaan me oltu joskus vähän vähemmän, mutta tällä kaudella toki niin varmaan semmoinen erä, jota jo aikaisemmin nähty. Mutta kärsivällisyyttä puolustaa löytyi kuitenkin tänään. Olisi ei hirveästi ihan ykkössektorin maalipaikoille hallinnasta huolimatta päässyt edes siinä toisessa erässä, niin oliko tämä sellainen peli, että olitte ladannut aika paljon tuohon, että tulos pitää tulla tänään? No hyvin on hajulla nyt haastatteli jo tästä, että kyllä meillä oli niin kuin selvää, että tänään niin se ei voi näkyä meidän tekemisessä, että vaikka välillä olisi vaikeaa, että on se sitten ilman palloa tai pallolla, niin vaan täytyy niin kuin, meillä on paljon ollut tässä alkukaudessa sellaista, että me ollaan itse tietyssä kohdan pelejä, niin vähän niin kuin otettu jotain, toivotaan ratkaisuja ja sun muuta sinne sekaan ja se on sitten maksanut se yhtäkkiä 1-2 maalia ja tänään niin kuin mun mielestä niin kuin erittäin hyvä
siinä mielessä tämmöinen esimerkki siitä, mitä salipännissäkin voi tehdä, että jos sä oikeasti pelät kaikki tilanteet loppuun ja keskittymisen kautta, niin sun ei tarvitse olla paljon pallossakaan, silti sä voit voittaa erään niin kuin tänä kävi. Alkukaudesta jonkun verran puhuttiin, että SPV:llä olisi nyt Hason loukkaantumisen myötä pienenmuotoista maalivahtiongelmaa, mutta nyt näyttäisi siltä viimeisten pelien perusteella, että Grundqvist niin täyttää ihan liikasaappaat. Erittäin hyvä huomio taas sitten just näin, että kaikki kyllä varmaan kaikki, jotka tänään näki pelin ja eilen ja sitä edellisen pelin muun muassa, niin tietää, että joukko ei voi kyllä sen taakse mennä, että maalivahti hävittää. Kiitos Tommi ja onnittelut Vuotista. Kiitos. Ja viimeisenä piinapenkissä ollut päävalmentaja Harri Naumanen. Voitko yhtyä tähän, että kaksi erää pelisuunnitelma oli kuitenkin aika lailla niin kuin sellainen, mihin Ols oli tyytyväinen ja viimeisessä sitten SPV pääsi rokottamaan vähän turhan tylyllä kädellä noista pallollisista virheistä? Joo, oli se aika pitkälti semmoinen peli, mitä oli odottavissa. Ja kolmas sitten siinä oli tapahtumaan monenlaista, mitkä sitten vaikutti lopulta lopputulokseen. Ja harvillinen kolmas erä. No miten nyt kautta takana 5 ottelua, 1 hieno vierasvoitto ja sitten on näitä ennakolta kärkipäähän povattuja jengejä vastaan tullut tappioita, niin tässä pieni harjoittelutauko nyt joukkueelle tulee, niin mihin asioihin nyt pitää erityisesti terottaa, että nämä rupeaa myös näitä kärkijoukkueita vastaan kääntyyn pelit itse? Ei siinä mielestä nyt erityisempää taikatemppua ole, että opetellaan hyökkäämään ja opetellaan puolustamaan. Siinähän se tärkeimmät. Yllättikö tänään tuossa ottelussa tuo, kuinka ajoittain myös passiiviseksi SPV:n puolustaminen jäi? He on kuitenkin tuossa aikaisempina vuosina varsinkin ja tällä kaudella tietyissä otteluissa niin aika railakkaasti edelleen lähtenyt paineistamaan. Niin tuliko se yllätyksenä, että noin selkeän hallinnan saitte pallolla, varsinkin siinä toisessa erässä? Ei se oikeastaan yllätys ollut, että niillähän, mitä nyt on kattonut, niillä on ollut aikaisemmissa peleissä samanlainen tapa, että ja ollut ihan alkukaudesta lähtien hetkittäin tämmöistä, niin sillain oli jopa odotettavissa, että saattaa mennä tuommoiseksi. Kiitos Harri ja tsemppiä taulu. Kiitos.